No vaikka mitä on tässä tapahtunut tässä NAL-asuntojen 30 vuoden aikana, että kaikki lähti sit siitä, kun Invalidiliiton talouspäällikkö oli sanonut, että tämä neuvo, että alkakaa vaan rakentaa, että kyllä ne säädökset sitten seuraa perässä ja sitten me rakennettiin eka talo Mellunmäkeen. Tässä sitten ollaan, että nyt on 2200 asuntoa meillä ja tuhansia nuoria on haastatellut ja tavannut. Ja nuoria hyvinkin paljon erilaisista elämäntilanteista. Parhaiten muistuu mieleen sellainen parisuhdedraama eräässä talossamme, jossa pariskunnat erosi ja sitten he löysi samasta talosta uudet kumppanit. Ja välillä naureskeltiin siellä sitten, että olipas tämmöistä kauniit ja rohkeat meininkiä sitten meillä näissä taloissa. Sitten on eräskin tutustunut naapuriinsa niin hyvin, että pyysi häntä lapsensa kummiksi. Asumisen palvelutkin meillä on kehittynyt tässä paljon vuosien varrella. Paperi- ja kynävarauskalenterista ollaan päästy aika pitkälle, että tekniikka on kehittynyt. Että aika paljon kiitoksiakin on tullut kyllä tässä matkan varrella, että aika paljon hyvää palautetta kyllä. Mä oon tosi kiitollinen NAL-asunnon työntekijöistä, kuinka paljon te olette auttanut mua. Esimerkiksi kun mä muutin tänne, mulla oli Kelasta huolia, että jotenkin otetaan tosissaan nuoria. Musta tuntuu usein, että jos vaikka hakee kämppää vaikka yksityiseltä, niin nuori ei välttämättä ottaa tosissaan. Niin musta on jotenkin ihanaa, että mä oon sanonut, että näin mun nykyinen tilanne on ja mä oikeasti tarvitsin apua, niin aina otetaan tosissaan ja aina autetaan. Että ei ole silleen, että no, you're on your own kid tyyppisesti, että hoida itse asiassa, vaan täällä on, että ei autetaan ja opitaan yhdessä. Että musta tuntuu, että mä oon oppinut asumisesta tosi paljon just NALin kautta. Tää on ihan mieletön, että siis en olisi kyllä koskaan kuvitellut kesän alussa, että saan näin hienon uuden asunnon. Että on kyllä iso onnenpotku ja iso ilo ja kunnia ja tosi kiitollinen olo, että pääsee asumaan tänne NALin asuntoon. No tietysti se, että on saanut asuttaa nuoria, että paljon on erilaisia nuoria, jotka erilaisissa elämäntilanteissa on tarvinnut asuntoa. Ja on ollut hienoa saada monen nuoren elämä rullaamaan oman kodin kautta. Kiitos teille asukkaat. Me ollaan täällä teitä varten. Yhdessä. Vastuullisesti. Välittäen. Ennen, nyt ja tulevaisuudessa.